Tervetuloa jälleen Hämeenlinnaan keskustelemaan Sibeliuksesta ja Finlandiasta. Ja tervetuloa studioon, Elina. Moi Antti. Moi. Miltä susta nyt sen viimekertaisen Sibeliuskattauksen jälkeen on tuntunut? No tulihan siinä ihan tosi paljon uutta tietoa. Täytyy myöntää, että kyllä mä kotona kuuntelin sitten Finlandian. No minkälaisen vaikutuksen teki? Kyllä se aika ison vaikutuksen muhun teki. Jäin siinä kuuntelun jälkeen miettimään, että mistä säveltäjät oikein saa nämä niiden melodia-ideansa? No toi onkin hyvä kysymys, eikä siihen valitettavasti ole mitään tyhjentävää vastausta olemassa. Musiikki kun parhaimmillaan pysyy aina jonkinlaisena mysteerinä. Sibeliuksen Finlandian tämän hymniosuuden suhteen me voimme jäljittää kyllä tiettyjä momentteja hänen elämässään ihan sieltä lapsuudesta asti, jotka ovat päätyneet sitten tähän sävellykseenkin. Tämä melodia, hymniosuuden melodia, oli hänelle ilmeisesti hyvin rakas, koska hän käytti sitä myöskin muissa yhteyksissä. Mutta lähdetään nyt taas kerran sinne Sibeliuksen syntymäkotiin kuuntelemaan, mitä Erkki Korhonen osaa meille kertoa tästä Sibeliuksen Finlandian hymniosuudesta. Että jopa tämä kaikkien tuntema hymni siis liittyy Hämeenlinnaan ja Hämeenlinnan maisemiin. Se on ollut siis jollain tavalla Sibeliuksen, no tekisi mieli sanoa tämmöinen sielunmaisema sitten. Se on hyvin syvältä Sibeliuksen sielunmaisemaa ja meidän jokaisen jossain tuonne takaraivoon piirtynyt tänne suomalainen maisema. Täällähän siis loputtomasti vuorottelevat nämä metsät ja järvet ja pellot ja semmoinen pehmeä suomalaismaisema. Sitähän riittää. Jonka joku väittää sellaisenaan olevan Sibeliuksen musiikissakin. Se on sellaisenaan ja hyvin monessa sävellyksessä. Ja myöskin tämä Finlandian sielunmaisema melodia voidaan löytää hyvin monessa kappaleessa. Nyt tulee mieleen esimerkiksi Desduurin romanssi. Voisin soittaa siitä pätkän, että onko siinä jotakin tuttua. Kun soitit tuossa, niin tietysti toi diskanttipuolen käsihän vähän tässä hämää niin sanotusti, mutta passopuolella taisi tulla aika tutun kuulonen melodian pätkä sieltä. Voisitko soittaa sen pelkän passon? Eli siellä on Finlandian hymniosuus sellaisenaan. Se on sinne piilotettuna ja tämä on taas sitten romanssi Ainoneidolle. Eli no, niin. Tässä taas on jo kaksi tasoa, että siinä on Suomineito ja Ainoneito. Eli kaksi tämmöistä kaunotarta ja myöskin sitten Sibeliukselle rakasta asiaa. Elina, sä kun olet tommonen äikän ope, niin kerroppas, vieläkö siellä koulussa teillä luetaan Kalevala? Luetaan ilman muuta. No minkälaisen vastaanoton se nykynuorison keskuudessa saa? Kalevala on nuorten mielestä kauhean tylsä. Sitä on vaikea lukea. Runot on outoja. Mutta ne ihmettelee sitä, kun Ope on niin kauhean innostunut Kalevalasta. Ope innostuu. Ja Sibeliuskin innostui nuorena jo Kalevalasta, koska hänen kouluaikanaankin sitä luettiin. Itse asiassa hänhän kävi koulunsa Hämeenlinnassa ja sinä olisit saattanut olla hänen äidinkielen opettajansa, jos olisit samoihin aikoihin elänyt. Vau. Älä nyt vau siinä liikaa, koska Sibelius ei todennäköisesti ollut ihan mikään ihanne oppilas. Mutta äidinkielestä ja Kalevalasta hän kyllä innostui. Ja se vaikutti kyllä kovin paljon myös hänen sävellystyöhönsä, myös tähän Finlandiaan. Tutustutaanpas nyt tähän aiheeseen seuraavaksi. Tässä Hämeenlinnaa ja Finlandia nyt sitten vielä liittyy vaikka mitä. Nimittäin kun sitten täällä Hämeenlinnan lyseossa luettiin nimenomaan sitä Kalevalaa vahvasti, niin täällä heräsi semmoinen vahva kansallisen heräämisen ajatus. Ja että Suomea pitää sivistää ja löytää meidän jokainen se oma historiamme, niin lyseossa vaikuttivat opettajaveljekset Arvid ja Emil Genets. Tai Genets ruotsalaisittain.
no ehkä tällä, kun se on suomenkielinen koulu, voidaan sanoa genets. Sovitaan näin. Eivät pahastu tästä. Ei varmaankaan. Ja, lyseolaisille sävellettiin kuorolauli, jonka nimi oli Herää Suomi. No, eli tämmöinen kansallinen herääminen. Ja sen melodia menee näin. Eli siellä on Finlandian alkuitu, löytyy siellä sieltäkin. Siellä on hymniosuus jo sellaisenaan myöskin. Mitenkäs Elina Lepola tänä päivänä matkustaa Eurooppaan? No, mä lähden kotoa autolla lentokentälle ja sitten lennän johonkin Euroopan kaupunkiin ja siellä menen taksilla sitten lentokentältä hotellille. Kauan sulla menee, sanotaan vaikka Berliiniin matkustamisessa, aikaa? No, kotiovelta hotellin ovelle. Joitain tunteja. Sipelyksen aikana matkustettiin hyvin eri tavalla, mutta matkustettiin kuitenkin. Tämä junayhteys Hämeenlinnasta Helsinkiin tai Helsingistä Hämeenlinnaan kesti yhteen suuntaan 4,5 tuntia sillä luotijunalla taivaltaa. Ja sitten kun lähdettiin eurooppalaisiin kohteisiin, niin piti vielä mennä Itämeren yli laivalla, usein höyrylaivalla. Sibelius ei koskaan lentänyt, ei ollut lentokoneita. Tästä huolimatta Sibeliuksen lapsuus- ja nuoruusaikana jo Hämeenlinnaan tuli merkittäviä eurooppalaisia taiteilijoita esiintymään. Se on aika yllättävää, mutta se on hyvin merkittävää Sibeliuksen kehityksen. Miten se semmoinen huhu, tai joskus on kuullut tämmöisenkin, että siellä on myös vaikutteita Keski-Euroopasta siinä sävelyksessä. Juuri näin, koska Sibelius jo tässä Hämeenlinnan, sekin on hyvin itse asiassa erikoinen kohtalon yhteys ja kohtalon sattuma, että Sibelius sattui syntymään juuri Hämeenlinnassa siihen aikaan, kun oli kansallisen heräämisen tärkein paikka. Ja kun nämä täällä suurmiehet täällä möyhensivät maaperään. Joo, ja sitten täällä myöskin oli tämä rautatie, ja rautatien takia tänne tuli maailmantähtiä esiintymään ihan vähän väliä. Selitäs nyt toi, miten ihmisen maailmantähdet Hämeenlinnassa oli jo 1800-luvulla. Se on todella ihmeellinen asia. Silloinhan, kun ajatellaan sitä tilannetta, auto ei ollut vielä keksitty, ei ollut sähköä. Itse asiassa ei ollut oikeastaan maanteita olemassa, ne oli tosiaan pahasia kärrypolkuja. Niin tämä oli huikean nopea kulkuväline tämä juna, vaikka se oli 4,5 tuntia. Maailmantähdet, kun he olivat matkalla Pietariin esiintymään, niin he tulivat laivalla Helsinkiin ja tekivät siitä sitten tämmöisen ikään kuin pistokeikan tänne Hämeenlinnaan. Pistolle Hämeenlinnaan. Kyllä. Ja niin kuin nyt ACDC ensi kesänä. Kyllä juuri näin. Tässä Euroopan kiertoilla samalla lailla, niin poikkeaa täällä nyt kun on puitteet. Ja Hämeenlinnassa oli silloin puitteet. Täällä Hämeenlinnan seurahuone oli Suomen suurin konserttisali siihen aikaan ja se oli tässä. Kun lähdetään linnalta, niin siinä on tämä Kustaa 3. katu, ja siinä, kun se päättyy siihen keskuskoulun paikkaan Hämeenlinnassa, kun tullaan tähän kaupungin ruutukaavaan, niin siinä paikalla sijaitsi Hämeenlinnan seurahuone, ja siellä nämä maailmantähdet esiintyivät. Eli Sibelius pääsi kuulemaan näitä taitavia muusikoita jo hyvin nuorella iällä. Kyllä, ja tilanteessa, jolloin siis radio keksittiin 1920-luvulla, ei ollut radiota, ei ollut sähköä, ei ollut iPodia, ei mitään näitä musiikki tämmöisiä. Musiikki oli vaan elävän esitystilanteen kyllä varassa. Kyllä, tai sitten, että se tehtiin itse. Niin. Että esimerkiksi oopperoita, sinfoniaita, niin paljon ihmiset oppivat niitä kuulemaan, että niitä soitettiin kotona nelikätisesti tai kahdella pianolla. Eli se oli se tapa, että se oli tämmöistä luomumusiikkia, että se tehtiin itse. No, päätyikö jotenkin tämä vai Keski-Euroopan ja näiden suurten säveltäjien ja heidän teoksinsa tutustuin, ja päätyykö se myös Finlandiaan? Päätyi. Sibelius sisariensa kanssa, eli he soittivat kamarimusiikkia paljon myöskin koulutovereiden kanssa, niin Sibeliuksen Finlandiaan sitten Sibelius halusi myöskin tehdä tämän keskieurooppalaisen sitoa, että me olemme eurooppalainen sivistysvaltio, niin siinä on Schumannin piano kvarteton alku. Se on myöskin Finlandian melodia. Eli siis Sibelius kopioi sen Schumannilta? Lainasi Schumannia kunnioittain, halusi sitoa
Schumannin musiikin kunnianosoituksena Schumannille tähän Finlandiaan. Myöskin kunnianosoituksena Lyseon opettajalle. Hän halusi sitoa tämän Herää Suomi -kuorolaulun Finlandiaan. Ja itse asiassa tämä oli sitten lopulta vastaus Lyseon opettajalle, kun tämä Finlandia syntyi 1899. Sen alkuperäinen nimi oli Suomi Herää. Mutta eikö se ole ihan epistä tolleen varastaa toisilta säveltäjiltä? Voisi olla jonkun mielestä ihan epistä, mutta ei se ole musiikin maailmassa mitään tavatonta, että säveltäjät ottaa toisiltaan vaikutteita. Jotkut jopa varastavat melodioita toisiltaan ja ainakin imevät vaikutteita sitten musiikkiinsa. Niin teki Sibeliuskin. Tätä pohdintaa voisi nyt jatkaa vielä tuon Erkki Korhosen kanssa. Epistä, epistä. Tässä tulee nyt mieleen, kun kuuntelee näitä uskomattomia ja mielenkiintoisia tarinoita tämän säveltäjän teoista ja tämän sävellyksen synnystä, että hänhän on niin kuin aika kiero kaveri ollut loppujen lopuksi, kun hän on piilottanut sinne noin monta erilaista, sanotaanko, piiloviestiä. Että sehän on vähän niin, melkein savolainen säveltäjä. En tiedä, mistä sitten Sibeliuksen sukujuuret lopulta löytyvät. No niitä on Pohjanmaalle ja tänne itärannikolle, niin. Uudenmaan, Itä-Uusimaalle ja vähän joka puolelle. Hän oli tämmöinen hyvin, kun ajatellaan, että se on tämmöinen jylhä, yrmeä, tämmöinen kansakunnan kaapin päällä oleva pysti, niin se on hyvin tämmöinen hyvin kapea niin käsitys, mikä Jean Sibelius oli. Hän oli myöskin hyvin hyvä humoristi ja illanvietoissa improvisoi ihan jo kouluaikoina ja myöhemminkin, niin pianolla teki karikatyyrejä kavereistaan ja opettajistaan ja myöhemmin vaikka kenestä. Ja kuuntelijat nauroivat kippurassa, että ne oli niin osuvia. Niin, tämä, että hän teki tämmöisiä jekkuja sävellyksiin, niin se on kyllä hänellä läpi elämänsä. Että ei tulisi ihan heti ensimmäisenä mieleen se, että Finlandiassa on siis hyvin paljon huumoria. Se on siinä tavallaan on hyvin vitsi. Huumoria, ja siinä on myöskin, että sehän alkaa mollissa. Mutta se lopulta päättyy A-duuriin, eli se päättyy duuriin. Eli siinä on sellainen Suomen kansan tämmöinen valoisa tulevaisuus. Ja se oli myöskin Sibeliuksen tämmöisiä lempilauseita hämeenlinnalaisen Paavo Kajanderin suomentamassa Märkkistoolin tarinassa on lause, että vielä uusi päivä kaiken muuttaa voi. Eli huomenna on kaikki paremmin. Eli Sibelius oli myöskin, että hän oli samalla erittäin helposti masentuva, niin hän oli myöskin äärimmäisen positiivinen. Meni vähän niin kuin mielialat vuoristoradalla. Kyllä, eli yltiö positiivinen ja yltiö pessimistinen samaan aikaan. Ja se kaikki kuuluu tässäkin sävellyksessä. Kyllä, se on kaikki siihen, ja se on kai meidän jokaisen suomalaisen sielunmaisema, että se on meille myös kaikille suomalaisille aika tyypillistä. Kunnon murjotuksista vappupileisiin. Kyllä joo, ja se aina helposti menee vähän överiksi, eli sekin on aika suomalaista. Eli sen takia se tulee meille niin lähelle. No sitten Finlandian melodiahan sitten vielä jatkoi tästä tämmöistä niin kuin voittokulkua Suomen rajojen ulkopuolella, että se oli hyvin äkkiä sitten myöskin Yhdysvalloissa virsikirjassa. Siis onko Finlandia virsi? No Finlandia hymni päätyi todellakin angloamerikkalaisessa maailmassa ihan virsikirjaan. Ja tässä muutama vuosi sitten vietettiin Normandian maihin nousun muistojuhlaa ja siellä oli USA:n presidentti ja Ranskan presidentti ja Iso-Britannian pääministeri sitten muistelemassa näitä tapahtumia. Ja juhlallisuudet alkoivat sillä, että taustalla soi Sibeliuksen Finlandia. Tämä virsiversio ei siinä ollut Suomella oikein mitään tekemistä sen tapahtuman kanssa. Mutta todellakin, kyllä sitä virtenäkin on tuolla maailmalla veisattu. No se on kaikkinensa aika semmoinen harras ja rauhallinen tämä Finlandia-hymni. Mm. Onko, tai oliko Sibeliuskin tällainen? No, kyllä hänessä tämä raikulipoikapuolikin oli olemassa. Ei tarvi olla huolissaan. Pojat on poikia. Eli Finlandiahan oli suoranainen vitsi. Siis tämähän on niin kuin hauska yksityiskohta. Ei tulisi eti ensimmäisenä mieleen, että Finlandia on itse asiassa näin humoristinen. Joo, no se voi, jos ajattelee sitä maailmantilannetta myöskin silloin
tai itse asiassa Sibeliuksen elämäntilannetta. Hän oli nuori, juuri opiskelunsa päättänyt muusikko, silloin kun he Eino Leinon ja Jalmari Finnen kanssa tätä suunnitteli. Siellä on varmaan kulunut paljon hyvää punaviiniä ja heillä on ollut hauskaa. Kun aika on tätä, hurlum hei meininki. Hurlum hei meininki, että siinä on myöskin haluttu, voi kuvitella se heidän niin kuin tämä luonnosteluprosessi on varmaan ollut todella mukava. Ja Sibeliushan oli tämmöinen oikein yltiöpäinen tempauksien tekijä. Et ihan tässä Vanajaveden jäällä, niin hän tässä koulutaverinsa Walter von Kuhnowin kanssa, niin keväällä pääsiäissunnuntaina niin hyppeli heikoilla jäillä ja uusilla nahkakengillä. Ja he halusivat nimenomaan kokea sen vaaran, että onko siellä mustan sohjon alla, onko siellä jäätä vai onko se vain pelkkää vettä. Ja olihan siellä. Ja tämä esimerkiksi on sävelletty Warfare Nimmelsen laulussa, että hän myöskin käytti näitä kaikkia tämmöisiä hurjia kokemuksia hyväkseen. Ja niin hän siis putosi jäihin, onko me ymmärtänyt? Hän ei pudonnut jäihin, mutta sitten sorsastusmatkalla, kun hän ampui sorsan, niin hän halusi mennä semmoista rutakosta sen hakemaan ja niin upposi sinne. Ja sitten upposi veteen. Upposi veteen ja sitten siinä lähellä olevan maatalon isäntä hänet sitten otti suolivyön tuosta housuistaan ja sai niin kuin kiskottua Jannen sieltä ylös, että Janne ei sitten, että meillä säveltäjä tässä säilyi. Ja myöskin läheltä piti. Läheltä piti ja kerran hän katkaisi myöskin käteensä tässä, että oikea käsi itse asiassa jäi vähän väärään asentoon sitten ja se oli vähän, jäi lyhemmäksi kuin toinen käsi. Selittääkö se pikkusen huonoa onnea myöskin sitten myöhemmällä viulistilla? Juuri näin ja sekin ehkä oli onni onnettomuudessa, että sitten hän olisi ehkä ollut tullut Wienin filharmonikkojen viulistiksi, mutta niin hänhän pyrki siis. Joo, oikein, mutta sitten hän sävelsi enempi, kun se oli hänen anomppinsa kirjoitti, että Sibelius oli, siellä hän oli kauhean ramppikuumi, että tämä nuori säveltäjä on hyvin hermollinen. Hermollinen mies. Hermollinen, mutta onneksi hän osasi sitten kuitenkin säveltää aivan loistava viulukonsertto meille. Kyllä. Jälkipolville ihailtavaksi. Joo, ja hän oli varmasti tämmöinen wannabe Möchtler, niin kuin saksaksi sanotaan, tämmöinen, olisi halunnut siis maailmanluokan viuluvirtuoosiksi ja varmaan siihen olisi ollut mahdollisuuksia, mutta niin kuin sävellyksissä, niin hänellä oli valtavan kova itsekritiikki, että hän ei halunnut päästää sävellyksiä käsistä ennen kuin jokaisella äänellä on merkitys ja niin kuin tässä Finlandian yhteydessä, että jokaisella äänellä on monta merkitystä. Ja vielä jos ajattelee näitä jippoja, niin se oli lähellä, että hän ei joutunut Siberiaan, että toista sinfoniaa kun hän sävelsi, niin siinä skertso-osassa hän sinne piilotti taitavasti valalaulun. Aivan, eli se on siinä siirtymäosassa. Kyllä, kolmannen osan. Se menee siellä, että sua suojelemme verin, varjelemme ollos, huoleton poikas, valveil on. Se menee siellä ja sitä ei onneksi Venäjän sensuuri tuntenut näitä Suomen näitä isänmaallisia lauluja ja sieltä se on tänäkin päivänä hyvin selvästi kuultavissa. Kun sen tietää, niin se niin, oikein niin, se pomppaa sieltä. Ja mutta näitä tässä, on loputtomasti. Tässäkin oli tämmöinen siis niin tietynlainen vitsi tai tämmöinen niin kuin musiikillinen kepponen. Musiikillinen kepponen ja myöskin sen tietty hurjapäisyys ja yltiöpäisyys tulee esille. No, nyt me ollaan kyllä saatu niin rautaisannos Sibeliusta ja erityisesti Finlandiaa, että nyt kiitän Erkki Korhonen. Kiitoksia. Näistä musiikkiesityksistä ja näistä mainioista tarinoista. Tämä oli aivan valtavan mielenkiintoista. Me palaamme asiaan. Kiitos. Me tehdään. Kiitoksia. No niin Elina, nyt sä olet saanut oikein rautaisannoksen Sibeliusta Finlandiaa ja vähän Hämeenlinnaakin siinä sivussa. Miltä tämä nyt susta tuntuu? Vieläkö sä jännität? No en mä ainakaan sun seurassa jännitä. Epistä. Tässähän on nyt vähän roolit mennyt päälailleen, kun mä nimittäin vielä jännitän vähän sua. No se on ihan oikein. Seuraavassa jaksossa puhutaankin Sibeliuksesta ja teatterista. Mitäs siihen sanot? Mä taidan oikein arvatakin, mistä on kysymys.